Morjes ja terveisiä talviselta Helvetinjärveltä. Lähdetään taas vuorokaudeksi vähän ulkosalle tästä. Tällä reissulla liikutaan täällä Helvetinjärven kansallispuiston syrjäisemmässä eteläosassa ja täällä ei turisteja näy ja muutenkin on hiljasta ja rauhallista. Suksilla ollaan liikkeellä. Tervetuloa mukaan reissuun. Tänään on tammikuun 24. päivä, on tosi hieno päivä, aurinkokin vähän paistaa tuolta matalalta ja pakkasta on tuommoinen 15 astetta ja oikein hieno päivä lähtee mettään. Suunnitelma olisi seuraavanlainen. Liikkeelle lähdetään tuosta Haukkamaantien varresta ja ensin mennään vähän matkaa tämmöistä vanhaa tukkitietä. Sitten tullaan tuommoiselle isolle Saarijärvelle ja siellä ison Saarijärven länsirannalla on joku vanha rakennus. Sinne ei mene mitään tietä eikä mitään ja se on kansallispuiston maalla, että se ei ole mikään yksityinen projekti ainakaan. Ja mä oon ajatellut, että olisiko se joku vanha erakkopirtti tai vastaava, niin mä oon niin utelias siitä, että nyt käydään katsomassa, että mikä juttu se on. Isolta Saarijärveltä jatketaan sitten metsän läpi etelään seuraavalle järvelle, joka on sitten tommonen niin kuin kaksoisjärvi, Ruokejärvet ja siellä on yksi puiston leiripaikka ja sinne mennään sitten yöksi. Mulla on tosiaan uudet metsäsukset nyt. Mä viime reissun päätteeksi niistä mainittiinkin. Ja nämä on tämmöiset Peltosen metsästep-sukset. Ja tuo on niinku puusuksi, missä on muovivahvike. Sitten mä laitatin tämmöiset uudenaikaiset siteet, että mitkä vaan kengät käy näiden kanssa ja on sitten sillä lailla helppokäyttöiset. Puhutaan näistä lisää sitten myöhemmin tuolla leiripaikoilla. Mä ihmettelin, kun tää on selkeästi aurattu tänä talvena tää tie. Tai kyllä ihan käytöstä poistettu vanha tukkitie, että näitä on puomitettu paljon täältä niin kuin nykyisen kansallispuiston alueelta. Mutta täällä on tehty jotakin suon ennallistamishommia, niin liittyisikö se siihen sitten, että niiden on pitänyt päästä kulkemaan? Ihan on koskematon lumi tässä järvellä. Ei ole kukaan käynyt. Täytyy kartasta tarkistaa noin laskuojien paikat, ettei ainakaan omaa tyhmyyttään hiihdä johonkin heikolle jäälle sitten. On kyllä hienon näköistä. Paljon tämän erämaisempaa ei sitten näin etelässä taida ollakaan. Tuolta ollaan tulossa ja noita rantajäitä pitkin tuolta hyvän matkaa jo ja ihan kohta ollaan siinä rakennuksilla. Mä oon aika nössö jäillä kulkija, etenkin tällä kun on täysin tuntematon järvi ja näin, niin mä en mennyt tuohon isolle jäälle, että mä pysyin tuolla aika lähellä rantaa. Sehän on semmoinen niin kuin tavallaan itsensä huijaus, koska lähempänä rantaa on todennäköisemmin sitä heikkoa jäätä, just kun on ojansuita ja muita, mutta mä katsoin kartasta, että tuossa matkalla ei ollut kuin jotain ihan pieniä. Hienoja harmaita rakennuksia kyllä.
En tiedä mikäköhän tällainen voisi olla. Olisiko joku vanha metsästysmaja tai joku. Tämä on siis kansallispuiston mailla ja sen takia mä tulin ihan pokkana vaan tähän. Mä olin katsonut maastokartasta etukäteen, että näillä rakennuksilla ei ole mitään omaa semmoista tonttirajaa tässä ympärillä. Jos olisi ollut, niin taisi ollut todennäköisesti joku yksityinen pieni tontti tässä ja sittenhän tähän ei olisi tietenkään sillä lailla voinut tulla. Voisi tietysti olla, että omistaja on kuollut tai jotakin ja Metsähallitus on lunastanut tontin tästä sitten osaksi kansallispuistoa. Siellä on huussi vähän yksinäisen näköisenä tuolla. Joo, enpä tiedä mikä paikka on, mutta hienolla paikalla ja tiekään ei tule kovin lähelle, niin ihan on saanut täällä metsän rauhassa olla, kuka sitten onkaan täällä majaillut. Jos käytte tossa, niin älkää vaan tehkö mitään asiatonta. Mä en halua sitä kontolle, niin hieno tommonen harmaa mökki tossa. Tarinaa en tiedä, mutta ehkä selvitän sen joskus. Seuraavaksi sitten lähdetään etsimään jotakin järjellistä reittiä etelään päin seuraavalle järvelle. Ja tässä on alkuunsa 2 tämmöistä plänttiä ja avosuota, niin niitä pitkin päästään hyvin ainakin alkuun. Mikäköhän veijari täällä on mennyt? Isot jäljet ja tuommoinen laahausjälki aina tuossa askelten välissä. Toi kyllä aika iso toi niin kuin jalanjälki, että ei mikään ihan pieni öttiäinen kuitenkaan. Olipa urakka, mutta nyt ollaan täällä Ruokeenjärvillä. Hiljaista on. Jotkut vanhat suksenjäljet tässä on, mutta ne on selkeästi jo lumen alla, että ei ole kyllä lähipäivinäkään kukaan käynyt. No niin, täällä on pikkuhiljaa asetuttu aloilleen ja join tuossa vähän kahvia ja söin makkaraa. Ja nyt pitäisi tehdä lihakeittoa. Mulla on tässä juureskuutiota tai niinku valmista pakastetta. Otin tommosta. Sitten tää oli jotakin sisäpaisti, luomu, niinku pihviä. Oli -30% kaupassa, niin otin semmoista. Että kyllä siitäkin, kun leikkaa kuutioiksi, niin varmaan ihan hyvät tommoset niinku keittolihat tulee kuitenkin. Tämmöstä lihafondia, sitten vähän laakerinlehteä sekaan, niin hyvä tulee. Jahas, katsotaan sitten saadaanko tosta mitään irti. Helposti. Mä siis teen tästä vaan tämmösiä niinku kuutioita, että vaikka tää nyt on tämmöstä niinku pihviä, niin ei se mitään meinaa. Kyllä se keittoonkin varmasti sopii ihan hyvin. Mä ajattelin keittää hyvän aikaa niin kuin lihaa yksistään ensin, jotta siitä tulisi varmasti mureeta, koska mä en tykkää yhtään sitkeästä lihasta. Niin. Vähän tämmönen pieni tää mun leikkuulauta, niin ajaa silti asiansa kyllä. Vitsi, mä oon tykännyt tosi paljon tosta hiihtämisestä nyt, mä oon ollut ihan innoissani siitä ja nytkin tossa tänne tullessani oli niinku tosi kivaa
hiihtää vaan semmosia suoria linjoja tuolla suon yli. No järvien yli en mennyt suoria linjoja, mutta kumminkin. Ja nimenomaan tommosena niinku retkeilyjuttuna toi hiihtäminen on tosi kivaa, että en mä semmosesta niinku sit taas sano kyllä yhtään mitään semmosesta, että kierretään jotain rataa tuolla. Et se on ihan eri juttu sitten. Siitä. Tosi hyvää tuli tästä sopasta. Tuo lihakin on aika pehmeätä. Ei nyt ehkä ihan optimaalista, mutta tosi hyvää kuitenkin. Tästä vähän kuumaa keittoa naamariin ennen nukkumaan menoa, niin eiköhän toi yö mene oikein hyvin. Aamu oli semmoinen tyypillinen laiska aamu. Nousin 10 ja kattelin siinä pitkän aikaa ympärilleni vaan ja ihailin sitä talvista metsäluontoa siinä. Ja ei ollut kyllä kiireen tuntua sitten vähäisimmässäkään määrin. Pikkuhiljaa siinä sitten keittelin kahvit ja aamupalaksi piti olla pekonimunakasta, mutta kananmunat oli aivan jäässä ja niitä ei pystynyt kuorimaan jäisenä, että piti sitten keittää kananmunat ja pekonit sitten paistella erikseen. Mä tein myös semmoista marja-banaani-sosen juttua, mitä mun piti tehdä jälkiruuaksi jo illalla, mutta se jäi sitten tekemättä. Elikkäs mulla oli pakasteena semmoista marjasekoitusta, missä on mansikkaa, vadelmaa ja mustikkaa ja sitten 1 banaani. Ja ne laitetaan kattilaan ja sitten hiljalleen keitellään niitä, kunnes se koostumus on semmoinen sosenmainen ja se banaani siis liukenee sinne sekaan sitten pikkuhiljaa. Ja se pointti on siinä, että sen täytyy antaa vaan niin kuin tarpeeksi kauan kiehua hiljalleen, jotta se koostumus on sitten oikeanlainen ja todella hyvää kyllä. Voin lämpimästi suositella. Jäätyneen banaanin kuoriminen oli kanssa aika mielenkiintoinen kokemus. Ei ole semmoistakaan tullut aikaisemmin tehtyä. Näistä mun suksista, niin ne on tosiaan tämmöiset Peltosen metsästepsukset ja niissä on siis suomupohja. Siellä niin kuin keskivaiheella suksessa on semmoinen suunnilleen metrin mittainen pätkä, missä on tommoinen karhennettu suomukuvio. Ja se idea on tietenkin se, että se luistaisi niin kuin eteenpäin mennessä, mutta antaisi pitoa sitten potkusuuntaan. Ja se vaikuttaa tosi hyvältä niin kuin tällä kokemuksella, mikä mulla nyt on, mutta tietenkään mikään ekspertti on vielä, kun vasta vähän toistakymmentä kertaa käynyt näillä hiihtelemässä. Että katsotaan sitten myöhemmin semmoista tarkempaa arviota näistä. Mutta ensivaikutelma on siis erittäin hyvä ja metsäsuksethan hankitaan usein tosi pitkinä, jopa 3 metrisinä ja
Mä otin nämä omani nyt siis kuljetussyistä ainoastaan 230 senttisinä, että ne on mun painoiselle, kokoiselle ihmiselle hiukan ehkä naftit, mutta siinä tulee se kuljetettavuus, että mä en kerta kaikkiaan tee mitään semmoisella 3-metrisellä suksilla, kun ne tarvii niin kuin aina sen autokuljetuksen, niin ei nyt ole mitään toivoa niin kuin saada mihinkään julkiseen kulkupeliin tai näin. Että tämä 230 senttiä on sekin aika pitkä, mutta se nyt on edes teoriassa mahdollista niin kuin kuljettaa niitä sitten helpommin tuolla. Nämä siteet on OAC-EA-siteet ja näissä on ideana se, että näihin käy ihan mitkä tahansa kengät ja se on ihan tosi iso etu ja sen takia mä halusin, että ei tarvitse erikseen mitään monoja tai mitään muitakaan niin kuin tietynlaisia kenkiä, että ihan mitkä tahansa kengät käy näihin. Ja tällaiset räikkäkiristeiset siteet on muutenkin tutut lumikengistä, niin tiesin sitten jo hyvin, että miten tällaiset toimii ja näin. Tämmöiset on tietysti kalliimmat huomattavasti kuin semmoiset ihan niin kuin karvalakkimallisiteet, mutta en mä nyt odota ainakaan, että nämä nyt ihan heti hajoaisi, että lumikengissä ainakin mulla on kestänyt ne hienosti ja uskoisin, että näistä tulee ihan pitkäikäiset siteet, mitkä voi sitten tarvittaessa siirtää vaikka toisiin suksiinkin. Sormet sai aika lailla kylmää tässä, yksi oikein tommonen kunnon vesikellokin. Tuntuu kaikki sormenpäät samalta kuin olisi ottanut jostain liian kuumasta kiinni, että ihan samanlaiselta tuntuu. Mutta on siis kylmästä kaikki. Mulla oli vaan nämä kynsikkäät mukana. En tullut sitten ottaneeksi mitään parempia hanskoja. Ehkä ensi kerralla muistan. Mä lähdetään sitten hiihtelemään takaspäin. Mä menen samoja jälkiä takas. Lukuun ottamatta muutamaa turhaa mutkaa, mitkä mä eilen tein, niin mä vedän ne suoraksi tossa. Ja menen sitten muuten samoja jälkiä takas. Ja tosi hyvä reissu on ollut. Ensimmäinen tällainen kunnon pakkas yöpyminen tänä talvena. Ja näitä reissuja vaan lisää sitten. Ja mä oon tosi fiiliksissä tästä hiihtämisestä, nämä sukset on ihan mahtavat ja nyt jo niin kun tässä vähän niin kun miettii, että mihinkäs sitä seuraavaksi sit lähtisi hiihtelemään ja toivottavasti talvi pysyy tämmöisenä, niin näitä reissuja pääsee tekemään tässä sitten reilusti. Ei muuta kuin kiitoksia seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!